Erittäin hyvää päivää jokaiselle sillä ruudun toisella puolella. Täällä on Pisamman Sarvi taas pitkästä aikaa ja... Mitäpäs sinne kuuluu? Tänne kuuluu ihan normaalia töiden alun odottelua ja muuta sellaista. Tässä ajattelin pelata Hearthstonea. Voi, nyt on niin paskat aloituskortit, että nyt taitaa tulla melkein sanon, että tää on häviö meikälle. Tää mun dekki on sellainen, että mä olen aika voittamaton, jos oikeat kortit tulee. Mut jos ei tuu, niin sitten mä oon aika paljon screwed. Jaha, no. Kyllä mä sitten taidankin olla hävinnyt. Japs. No. Yes, nyt tuli kaikki tarvittavat kortit, eli pointtina on se, että heitetään tää pöytää, sitten lyödään tää ja tää. Se vaatii just sen 10, että tää tulee olemaan intensiivistä, niin sanotusti. Oi, nyt vetää tiukuille, kun se tekee muuhun jo. Oota, laskupää ei toimi. 12... 15 dama, okei, joo. No niin, mä hävisin jo tänne. Kyllä nyt vetää aivot. Oi vitsi. Menee kyllä ihan pienimmätkin aivosolot solmuun. Oi. Otetaan tästä kivi, laitetaan se tohon ja... Noniin, joo. Mä en tiennyt, että noin voi tehdä. Mitä mä haluun nyt tehdä? Mitä mä teen? Hetkinen. 6+. No, mä saisin noin 2 korttia pöytään, mutta onko siitä mitään hyötyä? Ei. Mä saisin myös nää 2. Mutta onko siitäkään hyötyä? No ei sitten pätkän vertaa. Mä tehdään näin. Ja sitten... no ei me muuta voida kun tuohon hyökätä. Oi. Hetkinen. Paljon se iskee? Mä oon hävinnyt jo. Täällä... Se vaan pelleilee mun kanssa. Joo. Pakko aina heittää toi tonne loppuun, koska ärsyttää. Se mikä tässä dekissä tekee niin ihmeellisen, että kerran hyvän ystäväni Tantsuin, also known as Tetskeli, kanssa pelailtiin Hearthstonea ja se oli ihan totaalisesti ounaamassa mut sitten niin sit mulla oli enää pari enkkaa jäljellä ja se ajatteli, että nyt hän tuho mut mä muista oliko siinä sillain, että se misklikkasi jotakin tai muuten vaan kusasi sen homman. Mut se meni niin päin mäkeä, että olleen voi, koska sit siinä kävi sillä lailla, että meikällä oli kaikki tarvittavat kortit siihen. Mulla oli just se Kurubashi Berserker muistaakseni, joo. Ja mä sain heitettyä kaikki kortit siihen niin, että siitä tuli 32/32. Ja mä one-shottasin sen Tetskelin sitten ihan totaalisesti ja ikuisesti muistelen sitä onnella. Itse asiassa hei Tetskeli, tulipahan mieleen, jos joskus katsot tätä videota, niin ole ystävällinen ja tee minun kanssani video. Please, I beg you. Siitä voisi tulla jotain hauskaa. Mitäs nyt tapahtuu? Mitä se nyt meinaa? I've got a huge cock. Aiku he, huh? I know, lame. Tää oli nyt häviö. Taas oli nää kortit, mutta niitä ei päässyt käyttää. Koska nyt mulla on niin huonot aloituskortit. Mä en pääse tälle mihinkään. Tää on kyllä aivan sysipaskadekki. Rupee sille tuntumaan tässä niinku pikkuhiljaa. Tähän mä edes tässä niinku odotan ja toivon. Toivon parempia päiviä ja aikoja.
No, mä voitin. No, kerrankin yksi voitto. Kerrankin me voitettiin, mutta ei todellakaan sillä tyylillä kuin kuulu. Ei. Joo, sulla on uskomaton penis, mut se nyt pilas mun suunnitelmaa. Jotenkin rupee menemään aivot semmoseksi sulaksi vähäksi. Kuitenkin tässä on ollut hereillä jo sen melkein kokonaisen vuorokauden. Oh my god. Yeah. No niin. Rupee menemään tää setti kyllä iltaan myöhemmin. Iltaan myöhemmin kuin iltaa kohden. Niin omituiseksi, että oksa pois. Se on kyllä hyvä video. Oh my god. Yeah. Yeah. You motherfucker. Mä näytän täällä just keskisormen näytölle, mutta se ei näy, koska ei ole videokuvaa, mutta nyt laitetaan äkkiä puhelin päälle ja videokuvataan ja me voidaan näyttää, että totta se on. Se on täysin totta. Täysin totta. Motherfucker, fuck you, yeah. En tiedä. Tästä tulee mitään, sanoi joulupukki, kun ahteriansa pyyhki lumella. En kyllä ole ikinä kuullut tällaisesta sanonnasta, mutta kokemusta on, niin voin sanoa, että ei se mitään mukavaa puuhaa ole. Tuntuu kun naulaa työnnettäisiin ahteri. Noin. Farewell. Jaa. Jippii. Melkein lähdetään areenaan kokeilemaan. Joo, ehkä me sittenkään lähdetä kokeilemaan sitä areenaa. Nimittäin meikä ajattelin, että se on hyvä niin poistua areenan puolelle kuitin kautta. Meikä rupee aivottelemaan niin tiltissä, että okset pois. Mut hei. Toi dekki ei nyt toiminut yhtään. Eli voidaan todeta, että tää on niinku epic fail kollaasi tai jotain vastaavaa. Mutta ei se haittaa. Mulla oli ihan hauskaa, toivottavasti teillä oli hauskaa ja meikä painu pehkuihin. Minä oon Sammansarvi ja te ootte te ja en tiedä enää mistä puhun. Mutta ei se haittaa. Hyvää yötä. Seuraavan kerran kun pelataan Hearthstonea, niin vedetään areenaa. Katsotaan kuinka huonosti menee siellä. Oletettavasti päästään niinku 3 häviötä ja pois. Mutta ei tiedä. Katsotaan ensi kerralla mitä tapahtuu. Mut jes. Siihen saakka arvon naiset ja herrat. Se on morjens.